Yeah. Anna mun olla se mies, miksikä mä halusin tulla. Anna mun antaa se, mitä sä halusit multa. Mä tarvin tahtoa vaikeisiin. Täällä LPS Uipo. Mä kerron vähän mun kuvauksista ennen joulua ja joulun jälkeen. Ja joulun jälkeen tulee yksi video, lahjavideo. Ja jouluaattona mä en kuvaa. Ja ennen joulua en tiedä tuleeko videota. Ei ehkäpä, koska on loma. Mutta joulun jälkeen ja ei jouluaattona ja ehkä ennen joulua. Mutta tosiaan tänään alkoi loma. Ja tälleen. Jos en ehdi sanomaan ennen joulua kaikille tätä, niin mä sanon sen nyt. Hyvää joulua kaikille. Ihanille katsojille ja joulutubettajille ja blogaajille.